Kuvaatko jollain 2007 perunalla? I missed the part where that's my problem. Nyt mä oon säätänyt mikiasetuksia. Oletan, että nyt sen pitäisi kuulostaa paremmalta, niin jos se nyt kelpaa teille. Mulle tuli tuossa vastaan tämmönen video, että kuinka nopeasti löydät Niilo 22 videon. Ja mä ajattelin, että tehdään semmonen video, että kuinka nopeasti löydät Niilo 22 videon. Eikö se maailman loistavin idea? Koitettaa. Siis tämän videossa oli ideana, että se etsii ton Niilon videon. Ja mä yritän etsiä ionisaatiovideon, jos ei tullut selväksi. Ihan aikaksi Incognito modi päälle, niin tää ei pitäisi tietää mun hakuhistoriasta mitään, koska muuten se tarjoaa tätä videoa nyt heti, kun mä äsken etin sen, mutta... Katsotaan. Ennen kuin jatkat YouTubeen, bla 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 hylkää. Mä en muuten tiedä tästä äijästä niinku mitään. Siis tää on joku tubettaja, striimaaja. Joku tällainen. Mutta joskus kun mä striimasin ite GTAta, tällä evällä on samanlainen junttipuhetyyli kuin mulla vähän, niin porukka oli että oot sä ionisaatiot, kuulostat ihan samalta. Mutta näette mä en oo. Mut tosiaan, lähdetään nyt etsimään, että miten äkkiä me löydetään. Ja hei, sitten kun editoit tätä, niin musta laittaa ajasta johonkin kulmaan, niin katsotaan miten äkkiä me löydettiin. Mistä videosta me lähdetään liikkeelle? Kellä on samankaltaisia videoita? Ainakin Suomi-tubettaja pitää olla. Vaikka Justimus. Eikö ne ole vähän samankaltaisia? Mainoksia, niitä me ei kuunnella. Otetaan äänet muuten pois. Sitten voitais lähteä siitä katsomaan nyt meillä tulevan näitten videoita, kun nää on niin tunnettuja. Ronnie Back. Mikä toimistopojat, sillä on joku tommonenkin. Ketä täältä löytyy? Hitto. Tulisiko meillä sen video jo nyt täältä vastaan? Tässä nyt ei mene mitään niinku 5 tuntia, kun me etsitään tätä. Lakko, ei se tarjottu pelityyppi. No, hei, sehän pelaa ja tämäkin pelaa, niin voisi olla sama. TNM-mainokset. Tätä on ärsyttävä mainos. Periaatteessa jos me löydetään vaan yksi sen video, niin me ruvetaan pääsemään siitä niin näihin sen videoihin. Sitten kun mä en seuraa Suomi-tubetta, niin mä en tiedä, kellä on niinku samantyylisiä videoita. Ketä nämä on? Ei ole totta. Pakko täältä nyt joku on löytyä. Eihän mä voi jättää tähän jää pyörimään. Mennään vaikka... Mitä pelejä se pelaa? Se pelaa GTAta, niin... Mahdoton pelin museerattanut. Painetaan vaan tästä ihan randomilla. Sieltä lähti joku DNA-mainos taas. OG, mikä on Robbe? Onko se Robert Helenius? Missä nyrkkeliura ei mennyt putki, jos tämmösiä YouTube-hommeilla tekee, kun hän tämmösiä tekee luuserit. Mitä sit yritetään toimistopoikkaa, kun en mä... Tietoinen edes semmoista. Armeija simulaattori jos siinä. Katsotaan vielä vähän aikaa, jos täältä löysi joku toinen. Daniel Ahola. Ei saakeli. Se jotain striimaa pitäisi löytyä, kun hän striimailee. Sekä ei niin iso kanava, oli kyllä 20 000 tilaajaa. Ei satana, kato löytyi ionisaatioklipi. Siitä paussille. Suomi surkkimat. Etsitä Ikeat. Vitsi jos mennään äkkiä löytää. Pääkaupunkiseutu haltuun. Miten? 3 kuukautta sitten. Katsotaan niinku uusimmat. 8. 2 viikkoa sitten. Vitsi on klippejä. Pitäis löytää se omaa kanava. Klipit. Ja siitä ei kelpaa klippi, vaan se pitää olla itse aito oikea video siitä. Pääkaupunkiseutu haltuun. Annetaan siitä. Missä täällä on aito oikea kanava? Ihan vaan ionisaatio. Mikä se kanavan nimi? Onko se vaan ionisaatio vai ioni vai mikä se? Taivaisiin. Eikö se oli joku biisi? Kyllä täältä joku löytyy. Tunnistetaanko Suomen koulu? Missä se oma kanava on? Ionisaatio. Oudommat paikat. Paussille. Kyllä Suomi on kaunis. Mä löytyy joku uudempi video varmaan sieltä. Se ehkä vois löytää. Mutta yllättävän helposti päästi niinku sen klippeihin kuitenkin. Vuosi sitten.
kotikunti, se on 8 kuukautta sitten. 3 päivää vanha video. Nää nyt heitä meitä poistetaan täältä. Arvostellaan piparit 5 päivää sitten. Liigamaskotit. Kun se löytää äkkiä, please. Mä haluan mahdollisimman hyvän ajankin. No 5 päivää sitten otetaan se paussille. Kuinka nopeasti löydät Niilokaskas videon? Tämä on hyvä! Kuinka nopeasti löydät? Ja paljon tuli ajaksi, laita siihen. Kuinka nopeasti löydät Niilokaskas videon? Katsotaan, oota, mä tarkistan itekin. Siis hitto, meillä meni 7 minuuttia aikaa. On sika äkkiä jo löytyy. Tämä on kyllä itekin yllättynyt. Kommentoipa tuohon alas, että löysitkö nopeammin kuin minä tämän video, jos kokeilit vaikka itekin etsiä. Ja like ja subscribe. Oli paljon helppoa ja nopea video kuvata, mutta eipä nykyään kukaan kahtokaan pitkiä videoita. Kaikille antuu niinku... Mikä se sana on? Se niinku... Miten pitkä eikö saa videota kohta se sana? Kommentoi sekin tuohon alas, jos tiedät mikä se sana on, mutta... Kiitos kun katsoit. Nähdäänpä seuraavalla videolla.